vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Haloo, meidän lasten nimi on Juntti Loks ja tervetuloa vuoden minne pari. Tän minne aihe on... Saako niin hyvää torstaita kaikille? Joo. Näin on. Joo, hyvä. Torstaina neille kaikille. Että joo. Tuli sit unohdettua toi torstain kunniaks. Työkulkeet ima. Joo. No, ei voi mitään. Sellaista se elämä on. Toi lintu pesähtyy aina. Pystyykö se lentää? Pystyy. Se pysähtyisi jotain kiveä toiselle kivelle. Aina kun se lensi, niin se pysähtyisi jotain toiselle kivelle. Joo, mä nauhoin sitten kuvana 2-3 tunnin pituisesta, miten ei oo. En tiedä minkälaista vielä olen ajatellut kuvata, mutta kai se aivan aina selvii sitten. Näin on. Joo. Aika jännä, että nyt on jo torstai. Näin se äkkiä päivä vaan menee. Tai päivät vaan menee. Joo. Ei oo meikäläisellä vielä alkanut kesäloma, mut kesäloma on odotellessa. Kuinkas paljon askelin mittari on näyttänyt? No, 5000.
Joo. Mun jäi nyt vähän ruoska keske. No, tänä päivä ehkä jatkuu, jos jaksaa kuvata matkalla. Joo. Mut joo. Se on sinne, moro. Ilo kanava. Hei!